Miten on muuten ollut tulla Turkuun tänne nyt? Miltä on Turku maistunut? Ihan hyvältä mukava kaupunki tuolla. Käytiin kiertelemässä vähän. Hei! Me voin sanoa, että silloin kun on kypärät päässä, se on peli. Kääntä kauemmas! Voin sanoa, että aamulla meillä oli tosi hyvä remmi ja saatiin asiat hoitoon, mutta siitä näki, että mitä se sitten koko päivä tulee olemaan ja onhan se sitä nyt ollut. Onneksi meillä on tämmöiset ammattitaitoiset emännät, jotka hoitaa tätä asiaa niin, että me tiedämme mitä me teemme. Mitä tehdään? Olette nyt kun olette pitkän matkan tullut tänne Turkuun, niin mitä olette tykännyt? Tää ilma on tietenkin ihana, mutta miten muuta? Olihan se eilen hyvä. Eilen oli tosiaan ihan hyvä keli. Onko teillä ollut monta peliä jo? Ja Leiridisko odotellessa vai? Pitää voittaa vielä 2 peliä päästäis. Leiridisko vai? Joo. No tarvitseeko siinä oikeesti voittaa jotain, että nyt pääsee? Se on tavoite. Jaa, tavoite. Niin. Kyllä!